Nyt on luvassa erittäin jännittäviä uutisia. Hei, sä katot väärää kameraa! Groupin kanava on ollut toiminnassa jo 8 vuotta. Aivan älyttömän suuret kiitokset kaikille meidän tilaajille. Seuraavaksi otamme yhteyden reporteri Emppuun. Emppu. Emppu, kuuluuko? Sinulla on ilmeisesti tutkimustilastoja Groupin kanavan vaikutuksesta. Kuten tästä diagrammista huomaatte, Groupin tilaajat sen kun vain kasvavat, mutta juttujen taso on jatkanut vuosi vuodelta laskemistaan. Ihmiset siellä kotikatsomossa ovat saaneet järkyttäviä ripulikohtauksia, kun ovat kuulleet näistä uusista tilaajamääristä. Miten tilanne etenee? Seuraamme sitä tarkasti. Ja takaisin studioon. Kiitos, Emppu. Vaikka juttujen taso ei suinkaan ole noussut, haluamme silti masentaa teitä lisää. Cheers, man. Halutaan tuottaa teille entistä enemmän materiaalia, joten ollaan aktivoiduttu myös Groupblogin puolella. Groupblog-kanavalta löytyy sketsien ekstra materiaalien lisäksi paljon muita blogipätkiä. Eikä tässä vielä kaikki. Päätettiin tehdä uusi kanava pelkästään pelivideoita varten. Käy ihmeessä tilaamassa Group Games-kanava, sillä sinne on tulossa paljon erilaisia pelivideoita. Jee! Yeah. I love the smell of ebony in the morning. Facebook-sivun lisäksi meidät löytää nykyään myös Twitteristä. Twitteristä sekä Instagramista. Käy seuraamassa, niin tiedät missä mennään. Eikö sä nyt tajua? Groupi 2006, Grouplog 2010, Group Games 2014. Ei.